Let's go. No niin, moro vaan kaikille. Ja tervetuloa myös YouTuben puolelle meikäläisen kanavalle. Kiva, että olette täällä. Ja käytetään tämä eka video nyt siihen, että mä käyn läpi noin mun pelivarusteet, mitä yleensä käytän reeneissä ja peleissä. Se oli kysytty aihe tuolla TikTokin puolella, niin käytetään tämä eka video nyt siihen. Ja jos joku nyt kuumottelee tuota mysteeripakettia, niin katsotaan se sitten viimeiseksi. Mä oon aika innossa, mitä siellä on, niin katsotaan sen myöhemmin. Sen aika tulee vielä, ei mitään hätää. Aloitetaan nyt vaikka tuosta mun kaikkein ehkä mieleenpainuvimmista välineistä, eli mun kypärästä. Eli tästä jonkun verran oli TikTokin puolellakin puhetta, eli tää on Surlimin urheilukypärä rugbyin, futikseen pääasiassa tarkoitettu, on joillain mun videoillakin esiintynyt. Viime kaudella aloin tätä käyttämään päävammojen takia, kun kävin lääkärissä. Jne. Siitä löytyy pieni story tuolta TikTokista, ehkä joskus juttelen täälläkin asiasta pään pitemmän kaavan kautta, mutta Surlimin kypärä tosi mukava päässä, tosi hyvä väline ja on erittäin tyytyväinen tämän käyttöön. Sitten tokana meillä on mun nappulakengät, uskolliset valkoiset Adidaksen X jotain, en mä ikinä muista näitä mallien nimiä, mutta nämä on palvellut nyt useamman vuoden, pari vuotta, ja kuten näkyy, niin nämä on aika käytetyt nappikset. Toi Nurtsin, tai tekonurmen toi puru, niin väriää nää aika lailla tämmöiseksi mustiksi kautta harmaaksi, ettei nää niinku valkoista enää ole nähnytkään. Mutta oikein hyvät kengät, ja ei mulla mitään tarvetta vaihtaa mihinkään. Jos joku nyt miettii kokoa, niin minkähän koon kenkä tää nyt on, missä se näkyy? Tuo 4 ja 2/3 näyttäisi olevan tää kenkä. Niin semmosilla väännän menemään. Oikein hyvät kengät, en vaihtaisi tällä hetkellä yhtään mihinkään. Sitten yksi asia, mikä on futiksessa ehdottoman tärkeä, niin säärisuojat. Näitä mä oon itse asiassa käyttänyt varmaan jostain 14-vuotias asti. Adidas Predatorit ja nää ei kyllä niinku mene miksikään, että samanlaiset nää oli. Joku rauha tosta roikkuu, mutta siis ihan samanlaiset siitä päivästä lähtien, kun ostin nämä. Eli ei oo muuttunut miksikään. Ja en näitä tuu vaihtamaan yhtään mihinkään, että toimii ja on täysin käyttökelpoiset, niin miksi vaihtamaan toimivaa materiaa. Huikeet. Sitten on mun hanskat, mitä mä käytän nykyään tällä hetkellä, eli nämä on HO Soccerin Supremo malliset vihreät hanskat, eli malli on HO Soccer, jos joltain meni ohi, lukee tuossa. Ja näitä mä oon käyttänyt nyt 2 kautta muistaakseni just näitä ja sitä ennen mulla oli vähän erilaiset HO-hanskat. Ja kyllä mä HO-hanskoista tykkään just siinä, että niiden tyyli, millä tekee ne hanskat, on tosi hyvä. Ne sopii meikäisen kädelle tosi hyvin ja muutenkin noissa se hintalaatuisuus on hyvä. HO:lla on aika hyviä tarjouksia silloin tällöin. Ja mä sain HO:lta näitä 2 parit, eli mulla on vielä toinen tämmönen vihreä pari niihin yhden hinnalla. Eli aika hyvän diilin tein siinä. Ja on noilla sitten pelannut. Mulla on tosiaan treenihanskat ja pelihanskat tietysti erikseen. Eli mulla on näitä 2 paria. Ja toiset on peleihin ja toiset treeneihin. Erittäin hyvät ja pysyn HO:ssa myös jatkossa. Sitten mulla on myös maalivahtina tietysti jonkun verran erilaisia peliasuja. Koska mun peliasun pitää tietysti olla eri värinen kuin kenttäpelaajien, niin omien kuin vastustajienkin. Niin mulla on 3 pelipaitaa. 3 eri värissä. Ekana mulla on mun diilaasu, yleisin. Sitten löytyy mustaa. Ja tällä kaudella hommattu punainenkin peli, jos löytyy. Eli 3 eri väriä, niin ei pitäisi tulla mitään ongelmia. Välillä tuomarit tai sit vastustaja on sitä mieltä, että mulla on väärän värinen paita päällä, niin sitten noiden 3 värin avulla tuskin tulee erimielisyyksiä mun asuvalinnasta ja kaikki on tyytyväisiä. Ja mitä nyt muuta mulla on yleensä, niin on sukkateippiä, urheiluteippiä, mitä noita nyt on. Sukkateipillä yleensä justiinsa laitan syndit kiinni, ja sitten jos esimerkiksi käsissä tuntuu vähän ikävälle, niin sinne heitetään sitten urheiluteipit. Mutta muuten oikeastaan mitään sen kummempaa en käytä, ei mun mitään vippaskonsteja tai muita onnen amuletteja ole. Että tossa oikeastaan on ne varusteet, millä mä pärjään aika pitkälle peleissä ja treeneissä. Sitten on toki treeniasut sun muut, mutta en mä niitä tähän videolle maininnut. Pelipaidat näytin kuitenkin. Ja nyt kun kaikki on oikein kärsivällisesti odottanut ton
pienen esittelyvideon läpi, niin nyt on aika sen, että mä näytän, mitä täällä paketissa on. Mä en ole vielä itse kaavannut tätä. Pelataan, että mitä täältä löytyy. Tämmönen unboxing-video tähän samaa pyssyä. Lähdetään katsomaan, mitä täältä löytyy. Tadaa! Ja juurikin se, mistä puhuin, eli HO-sokkerin hanskaa. Uutta hanskaa ensi kaudelle, koska noi alkaa olla jo siinä kunnossa, että ne ottavat kestä. Jatkuu edelleen treenihanskoina, käytän edelleen noita, mut sitten hommasin pelihanskoiksi tämmöset kaunokaiset. On kyllä nätin näköiset, on pakko sanoa. Tulen tuli muovista pois. Näin. Hirveen vaikea nimi, niin pitää luntata. HO-Soccer Premier Phenomenon R Negative Cosmic Pink on näiden hanskojen virallinen nimi. Ja mä kuolasin näitä heti, kun mä näin nää tuolla netissä. Ja oli pakko tilata, kun shoppailin uusia, niin näihin päädyin. Ja on hyvät. Ai että, kun tuntuu kivalle. Kuten huomaatte, niin näissä ei ole remmiä ollenkaan, mikä näistä taas löytyy. Eli tätä ei laiteta, tai tätä ei tarvitse sen kummemmin kiristellä, vaan tää menee suoraan tuohon ranteen päälle. Ja se on uusi juttu mulle, mä en ole itsekään käyttänyt tämmösiä kertaakaan, mutta tällä hetkellä vaikuttaa oikein kivalta, ja ohan nää nyt nähdit, ei herra iästä sen. Ai että, kyllä mä oon tyytyväinen. Siinä oli meikäläisen nopea varusteesittely, samalla pieni unboxing, mistä saatiin nää kaunokaiset. Tätä oli samalla myös meikäläisen historian ensimmäinen oikea YouTube-video. Kiva, kun katsoit, tykkää, jos tykkäsit, ja otat kanavatilaukseen, ja heitä tuonne alle vaikka jotain videoideoita, koska meikäläinen on tällä hetkellä vähän avuton sen suhteen, että en oikein tiedä, mitä tänne pitäisi julkaista. Joten heitä sinne jotain, mitä haluaisit nähdä multa, niin katsotaan, mitä keksitään. Mut hei, tässä vaiheessa kiitos sulle, ja palataan ensi videon parissa. Moro!